Olisiko toi susta hyvä? Ei toi sovi sulle. Ehkä mä pukeuduisit supersankariksi. Vielä Lari turpaassa alkaa taas urpoilee. Joo, toivottavasti silloin olisi matsi tai härkät samaan aikaan. Vaikka Iida pakottaa sen kuitenkin sinne mukaan. Tutsit mun viitalle piiloon. Tervepä terve. Mitä sä teet kouluja oikein? En mä tiedä, mulla on 3 koulua, mutta ei mun sen jälkeen. No eiköhän ne nyt pärjää siellä. Sulla on mennyt puolet tästä leffasta ohi. Mä oon heittänyt hyvästä jo puoli tuntia tuolla. No niillä on joku koulujuttu kesken. Mä 2 pussailevalla teinipojalla. Tuskin. No ei siellä ovensuussa ainakaan kukaan raskaaksi tule, jos sä sitä pelkäät. Eikä Eliaksen tapauksessa nyt sen huoneessakaan. Moikka, oli kiva tavata. Moikka! Moikka. No, oliks kiva ilta? No, hommat tuli hoidettua. Pitää vielä mennä tekemään läksyt. Mistä hommista sä nyt oikein puhut? Me etittiin naamiaisasuja Moosen juhliin. Naamiasasuja. Teistä tulisi kyllä aika söpöpari. Totta, mun puolesta sä voit viettää aikaa kenen kanssa haluat, mutta mites tuohon suhtaudutaan koulussa? Ihan hyvin. Enkä mä edes tiedä, ollaanko me mikään pari. Vai haluat sua kiusata? Sit kiusataan, jos kiusataan. Mä en oo kaapissa kotona eikä koulussa. Keskittykääpäs nyt te iilimarot. Mä en mitään todellakaan rupea askartelemaan koko hommaa yksin. Miksei Iida tuu mukaan? Se on Eliaksen kanssa riidoissa. Minkä ihmeen takia? Pitkä juttu. Eikö sun mielestä mennä puhua Iidalla? Se varmaan haluaisi sopii kanssa. Moi. Haluaisit tulla meidän ryhmään? Me suunnitellaan Moosen naamiaisia. Me tarvittaisiin lisää tyylitajua. Mut kato, mä en pettureit jeesaa. Se Facebook-video oli läppä. Sitä paitsi mä pyysin Larilta anteeksi. Mutta se vaan suuttui ja uhkaili. No se on ihan oikein sulle. Häiritseekö tää Jöran sua? Ihan sama. Sä voit joka tapauksessa häipyä. Aika söpöä, kun sä puolustit mua. Vaikka olisin mä kyllä itekin pärjännyt. Totta kai mä omaa naistani puolustaa. Mikä takia tulla aina sut anteeksi antaa? Mä haluaisin sopia sunkin kanssa. Haluatko? Sä sovut vähempää kiinasta. Noi 2 ei taida antaa ihan heti anteeksi. No Iida varmaan antaisikin, mutta toi Matsu pilaa aina kaiken. No se nyt esittää tommoista kingiä. Mä lähden tekemään kouluhommia. Nähdään. Luulet sä luistavas näistä koristelujutuista? Sähän se meidän muotipelle oot. Muotitietoinen. Mä jatkan sitten ensi kerralla. Työn iloa. Hyi helvetteen. Kato nyt noita. Eikö sulla mitään rajaa? Mitä sä oikein puhut? Mä olisin sitten tiedä, vaikka sä haluat puhua sun kanssa. Mä halusin vaan sopia sen kanssa. Pysy vaan se oma tyttöystäväsi luona. Takia kun meidän ei kuolaamaan. Miksi mä ja Ville häiritään sua noin paljon? Kannattaa koittaa itse, jos noin paljon kiinnostaa. Pidä turpas kiinni, Hintti! Mitä tää tapahtuu? Yritin mun pojasta.